Moikka! Kesäkuun 7. ja 8. päivä järjestettiin Tuusulassa kesäyön marssi. Lähdetäänpä katsomaan, minkälaisissa tunnelmissa ja mikä itse asiassa on tämä kesäyön marssi. Tämähän on jo perinteinen tapahtuma täällä Tuusulassa. Moro vaan kaikille. Mä oon tosiaankin Aki Mäkirintä ja toimin MPK:ssa täällä Tuusulan koulutuspaikalla koulutuspaikan päällikkönä. Ja täällä me järjestetään nyt 29. kerta on nyt edessä kesäyön marssi. Ja tämähän on vanhan perinteinen marssitapahtuma. Täällä on järjestetty täällä tosiaankin 29 kertaa. Ja välillähän tietysti tässä sen vuosien mittaan se on käynyt niin Turussa ja muualla. Ja nyt tänä vuonnahan sitä on jo järjestetään kaikenkään, jos oikein muistan, niin 8 paikkakunnalla. Ja tämän samanaikaisesti meidän tapahtuman kanssa, joka alkaa siis huomenna lauantaina 8.6. niin on samanaikaisesti myös Tampereella sitten vastaavainen tapahtuma. Ja nyt tänään, kun tämä on nyt perjantai, niin tänään lähtee liikkeelle meidän Extreme porukka, eli toisin sanoen nämä, jotka haluaa oikeasti haastaa itseänsä. Eli heillä on sitten niin kuin tänä iltana 26 kilometriä järven ympäri, huomen aamulla sitten toiset 26 kilometriä järven ympäri, ja sitten sen jälkeen viimeisenä sitten lauantai-iltapäivällä sitten vielä oman sitten valinnan mukaan se 25 tai 35 tai 48 kilometriä, jolloin silloin matkan pituudet tulee 77-100 kilometriä. Eli suoritetaanko tämä ihan niin kuin vapaana tällaisena kävelynä vai onko pakkaukset selässä? No, tässä tietysti kun täällä on meillä huoltopistettä noin 7 kilometrin välein, mutta niin kuin tietysti niin kuin päivä tai kyllähän aina kannattaa pitää vähän omaakin evästä mukana ja niin poispäin. Ja sitten tukevat kengät tässä on niin kuin aika merkittävässä osassa, että homma niin kuin on mahdollista ylipäätänsä. Sanoit, että täällä on pitkä perinne tällä tapahtumalla. Mistä tämä on saanut alkunsa? Tämähän on lähtenyt siis Reserviläisurheiluliiton pyörittämänä ja silloin puolustusvoimien aloittamana silloin 29 vuotta sitten, mutta valitettavasti tästä kannattaa katsoa, siitä löytyy, tästä kesämielessä löytyy kyllä ihan oma tuo Wikipedia sivukin, että varsinaisesta syntyhistoriasta ei valitettavasti ei ole mun aikana tuosta sitä tietoa. Nyt sitten niin tosiaan pitkiä matkoja kävellään. Paljon sä veikkaisit kaiken kaikkiaan tämän viikonlopun osanottajia? Joo, ja nyt vielä matkoista, niin meillä puhutaan se on mennä tätä. Nyt tänä iltana tosikin lähtenä Extreme porukka, mutta meillä on myös sitä lyhyempiäkin matkoja, eli kaikkien suosituhina on 25 kilometriä, sitten on 35, 48 ja sitten myös sitten 10 kilometriä tämmöinen niin kuin perhesarja, ikään kuin perhesarja, joka sitten on tässä kaikkein myös sitten pyritään antamaan myös sitten tämä, kun ajatuksena myös, että tämä myös voisi olla myös semmoinen kuin koko perheen tapahtuma, että sillä tavalla niin pääsisi tätä kävelyä harrastamaan. No 10 kilometriä ei ole varsinkaan kauhean pitkä matka joillekin, se on ylivoimainenkin. Joo. Miten sä näet muuten ihan, täytyy pikkasen ottaa vielä tämä niin nykynuorten kunnon, sulla on varmaan jonkin näkemys. No joo, siis siinähän on se, ajatellaan niin nykynuorison kuntoon, niin tavallaan sellaista niin kuin ylipäätänsä nuorisossa, niin siis se polarisaatio tähän enemmänkin tapahtuu, eli kyllä siis meillä on nuoria, jotka on todella kovassa kunnossa ja niin poispäin, pitävät sitä huolta, mutta nyt meillä on se toinenkin pääty siellä, eli tavallaan se keskiosa on siinä niin kuin on pienentynyt, että se on siinä. Ja tietysti toinen, mikä tässä niin kuin tavallaan se, että ylipäätään suomalaisen elämän muutos siinä mielessä, että liikutaan, niin kuin kuljetaan autolla, julkisella millä tahansa niin kuin mulla apuvälineillä enemmän, on skuuttia, sähköpyörää. Tietysti ne on apuna siinä mielessä hyviä apuja, että jos tarvitsee niin kuin päästä liikkumaan aluksi, niin sitten, mutta sitten onko se sitten se sähköpyörä sitten kulku vähän jatkuvasti, että normipyöräilyn sijasta, niin sitä mennään sillä, niin sitä aina voi pohtia. Miten ensi vuonna? No nyt tietysti ensi vuonna on 30. juhlavuosi ja nähdään sitten kuinka siinä vaiheessa on, että tietysti markkinointiponnistut alkaa heti saman tien tämän, kun tämä on päättynyt ja aletaan sitten valmistelemaan seuraavaa. Nyt tässä, niin kuin sanottu, tässä nyt on vain pieni joukko, meidän pääjoukkohan tosiaankin lähtee liikkeelle vasta huomenna. Eli se 250 osallistujaa on suunnilleen nyt semmoinen, niin kuin arvioidaan, että tulee. Tietysti nyt se ainahan tässä se viime hetken ihmisillä on aina, että minkälainen sää on. Ja nythän näyttää sinne mielessä hyvää marssikeliä, että ei ole mahdottoman kuuma. Sitten siellä kumminkin on tulossa vähän vesisatata vähän viilentämään siihen, mutta ei kumminkaan mitään sillä tavalla, että niin kuin jatkuvaa sadetta. Niin mä luulen, että aika hyvä semmoinen optimikeli sille, että meillä varmasti meidän jälki-ilmoittautuminen voi ihan kello 15 asti huomenna vielä ehti ilmoittautumaan ja osallistumaan marssille, kunhan vaan sitä maksaa siellä paikan päällä. Niin siinä mielessä
200 ja ylittekin varmasti mennään niin osallistujamäärissä. Ja tällainen siis oli kesäyön marssi. Ensi kerralla on jälleen uudet videot, uudet aiheet. Ei muuta kuin pysy kanavalla. Nähdään taas. Moikka moi! Sun kanava ainutlaatuinen. Liikunnasta löydät tietoa ajan spektriin. Riemua ja liikunnasta.